Kauden kolmas ja viimeinen Stadiderby pelattiin tiistai-iltana Töölön Telia 5G-areenalla. Kauden ensimmäinen derby päättyi maalittomaan tasapeliin ja toisessa HJK oli parempi 2-0 lukemin. Tällä kertaa maaleja jouduttiin odottamaan toiselle puoliajalle. Tapahtumarikkaan 90-minuuttisen päätteeksi HJK kruunattiin Stadin herraksi, kun kauden kolmas derby päättyy kuin päättyykin klubin 2-1 voittoon jännien käänteiden jälkeen. Derby lähti käyntiin tutuksi tulleella kaavalla. HJK piti palloa hallussaan ja painoi peliä maltilla kohti IFK päätyä. Ensimmäisen vartin aikana klubi hankki peräti 4 kulmapotkua, mutta keskitysten tarkkuus jätti vielä toimimisen varaa. 28 minuutin kohdalla Markus Uusitalo joutui venymään HJK-maalilla ensimmäisen kerran todenteolla, kun klubivahti nyrkkeli rangaistusalueen ulkopuolelta lähteneen kovan vedon väljemmille vesille. Heti perään Uusitalo nappasi alakulmaan tulleen pallon varmuudella. Helsinkiläiset loivat painetta läpi puoliajan ja kulmatilanteita syntyi solkenaan. IFK:n tiivis puolustus onnistui kuitenkin pitämään sinivalkoiset poissa parhaimmalta maalintekosektorilta, eikä IFK-vahti Tomi Maanojan terävyyttä päästy kokeilemaan tosissaan. Tauolle siirryttiin maalittomassa tasatilanteessa. Kotijoukko aloitti toisen puoliajan väkevästi. Juha Pirinen rynni laidasta läpi ja tarjoili keskustaan Rasmus Schüllerille, jonka ohjaus painui vain vaivoin takatolpan väärältä puolelta ohi. HJK sai kuparisen vihdoin rikki, kun toista nelivitosta oli tahkottu 10 minuuttia. Schüllerille pelattiin pystypallo, jonka mies tavoitti aivan päätyrajan tuntumassa. Millin tarkka keskitys takaviistoon osui suoraan Vincentin juoksulinjalle ja hän nikkasi pallon varmuudella maaliin. Klubi ei kuitenkaan kauan ehtinyt nauttia johtoasemastaan. IFK iski vastahyökkäyksen, joka päättyy Aleksi Ristolan tarkkaan viimeistelyyn. Maalin upean kantapääsyötön tarjoili Mikael Forssell. IFK oli heti perään lähellä siirtyä johtoon, mutta vapaapotkun jälkitilanteesta lähtenyt veto kilpistyi ylärimaan. Klubin seuraavassa hyökkäyksessä Aton vuorostaan kilautti pystypuuhun pienestä kulmasta. IFK-tasoituksen jälkeen klubi otti pelin selkeämmin haltuunsa. Vahva pallonhallinta tuottikin pian tulosta. 76 minuutin kohdalla klubin pyöritys IFK-päässä pakotti Maanoja nyrkkeilemään pallon pois maaliltaan. Palupallo tuli suoraan Antoni Annanin jalkaan, joka ei tilanteessa epäröinyt, vaan laukoi klubin vastustamattomasti johtoon. Maali oli kaanalaisen kauden toinen. Heti perään Valencis pääsi puolittaisen läpiajon, mutta Maanoja venyi oivaan torjuntaan. Aivan ottelun viimeisillä hetkillä Akseli Pelvas sai Rafinialta upean keskityksen, mutta Pelvaksen pusku painui yli maalin. Perään Pelvas passasi Valencisille paikan, mutta slovenialaisen viimeistely epäonnistui. Lisäosumia ei kuitenkaan enää nähty ja ottelu päättyi klubin 2-1 voittoon. Päävalmentaja Mika Panna Lehkosuo kommentoi omiensa otteita seuraavasti. Eihän me hyvin pelattu, mutta pitää olla kiitollinen voitosta ja sen tuomista 3 pisteestä. Sarjakärki HJK kasvatti eroa toisen olevan FC Lahteen jo 16 pisteeseen. Klubi pelaa seuraavan ottelunsa lauantaina Tampereella Ilveksen vieraana. Ja seuraavan kerran klubi pelaa kotonaan 27.9. kello 18.30 hallitsevaa Suomen mestaria IFK Mariehamnia vastaan.
Tervetuloa 4-5G-areenalle tsemppaamaan sinivalkoiset voittoon.